Niin on veropuhelin. Joo, ekan kerran minä sen ajoin se ykkönen. Joo, niin. Ai se luomulla alutettu jono. Luomulla joskus sen päällä. Se kahta. Joo. Mulla piti porrastaa. Saatiin paikallinen veto. Joo. Tuntee omat polut. Kato, tallikaveri. Vuokrapyörä, en oo ajanut vielä metriäkään. Okei. On muitakin täällä samalla. Mitä tästä tulee? Vähän. Kilpailijat siellä valmiina. Eli sähkösarjojen osallistujat lähtee ensimmäisenä. Paremmilla kellolla olisi jo päässyt liikkeelle. Eli meillä on miesten sähkösarjassa 11 osallistujaa, naisissa on 1. Oi, varma voitto. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon jo tässä kohtaa. Saako taputtaa? Sähkösarjan osallistujat valmiina. Näyttäisi siltä, että ollaan. Hätäpiksi. Vielä kerkki. Niin. Hyi oli. Kattokaa kun ne kattoo. Onko Pekka liikenteen ohjaus valmiina siellä? Kyllä kai. Jep. Ei ne kuule kun se musiikki soi. Tuo rokki soi. Oliko Pekka valmista? Kyllä on. Palaa naahka. Kuulkohan se? Saatana siellä. Kuulitko Teemu mitään? Eiköhän tää ollut tässä lähtee. Joo. Odotellaan, että oliko tuolla esimerkkaus, kun jullaa vielä. Kaikki on täällä. No niin, otetaan minuutin päästä sähkösarjojen